450 jäsentä. Ja sitten on toimintaa, sillä on näytelmäryhmä ja sitten on julkisuudelliset perinnepäivät. Ja sitten on monesti vuosisaisia teatteriretkiä ja tällaisia. Sitten on Linnanmäki-retkiä. Pelillä on ollut laskutteluretki. Aina oikeastaan en tiedä paljon siinä on jäseniä, mutta se on kuitenkin suhteellisen. Ja siellä on paljon toiminta-asiaa. Tässä justiin laskessa oli varmaan ainakin 10 säännöllistä tapahtumaa niin vuoden aikana. Ja kerhoja on täällä. Näytelmäkerhoa, akkakerhoa, päiväkerhoa, säännökerhoa, perhekerhoa ja vaikka mitä kerhoa. Ja. Ukko- ja akkakerhot. Ikonikerho. Mutta eikö se ole aika vanha nimi? Yli 50 vuotta. Joo, ja sitä taloa on nyt muutamana viime vuonna laajennettu. Eli siellä on aika hienot tilat nyt meitä tehdä kaikkea. Ja sitä pystyy nyt laajentamaan sitä toimintaa, koska siinä on niin enemmän tilaa. Aivan. Siellä on jäsenmäärä on suunnilleen joku 60 ja sitten seura on perustettu 1916. Ja sitten siellä on niin harrastusmaassa kerhoa toimintaa, niin siellä on tanssikerhoa, sählyä, ammuntaa ja näytelmäkerhoa. Ja sitten siellä on toimintaa, niin siellä on tapahtumia ja tämmöistä, niin siellä on karaoke-tansseja, talpoita, sitten kyllä yhteisiä tapahtumia ja sitten kirpputoreja, markkinoita ja sitten joskus meidän porukan tanssiesityksiä ja tällaista. Täällä on näytelmä ja sählykerhoa lapselle ja sitten siellä on kesällä aina näytelmiä ja kesäteatteria ja se on yhteistyössä muiden seurojen kanssa. Ja sitten muuta toimintaa siellä oli ensimmäinen ensiapukurssi. Ja siellä on kyllä kahveja ja myyjäisiä. Kaikkea tällaisia tapahtumia. Ja pikkujouluja ja sitten sitä meillä on oma talokin, niin sitäkin on remontoinut talkootyöllä ja tällaista. Seura on perustettu 1904. Katte nyt, suht vanha. Jäseniä siellä on 275 noin, tai niiden pintaan.